Sitten tutustumme mielenkiintoiseen runoilijaan. Sanni Purhonen kirjoittaa sekä yhteiskunnallisista asioista että vammaisen ihmisen arjesta. Purhosen mielestä vammaiset pitäisi ottaa nykyistä paremmin huomioon muun muassa kulttuurialan koulutuksessa. Näin ahtaaksi kävi tila Sanni Purhosen yhdistetyssä taidenäyttelyn avajaisissa ja toisen runokirjan julkaisujuulissa. Purhosen runoja voisi kutsua lakonisiksi, mustan huumorin kiillottamiksi tuokiokuviksi ja samalla hänen tekstinsä solahtavat sujuvasti kotimaisen nykyrunouden moniääniseen joukkoon. Hakaniemme viidakossa, rahankerääjää kaupan ovella, ei saa katsoa silmiin. Kassajonossa höpöttävää mummoa, ei saa katsoa silmiin. Sinua varsinkaan. Hakaniemi laajenee hitaasti. Oletko huolestunut maksastasi? No jos puhutaan nimenomaan kirjallisuudesta, niin ehkä tässä on nyt se oman äänen esille tuominen, että kun vammaiset ihmiset vähemmistönä ei ole välttämättä semmoinen, joka kauheasti näkyy ja kuuluu. Purhosen runoista kuuluu kantaaottavuus, mutta niissä voidaan käsitellä myös seksuaalisuuden tematiikkaa. Imen tikkukaramellia, kun ihmistä en voi. Elokuvan vessan seinät lupaavat punaista. No, siinäkään ei ole semmoista, että nytpä minä kirjoitan tällaisen seksirunon, vaan se nyt on vaan se, mikä tulee siinä hetkessä. Sanni Purhonen työskentelee myös vammaisjärjestökynnyksessä, opettaa kirjallisuutta ja tekee erilaisia kulttuuriin liittyviä pätkätöitä, joten näkökulmaa tällaisiin asioihin löytyy. Hänen mielestään kulttuurin pitäisi olla vammaisille helpommin saavutettavaa ihan konkreettisestikin. Taidekoulutus pitäisi saada enemmän ihan fyysisesti saavutettavaksi, esteettömäksi, oli sitten aistivammoja tai liikuntavammoja, niin, koska koulutushan on usein tie tämmöiselle jo valmiiksi kiviselle ammattitaiteilijauralle. Mutta pystyvätkö sitten runot tekemään maailmasta paremman paikan? Jos niillä saa jonkun ihmisen päivän vaikka paremmaksi sillä hetkellä, niin ehkä se parantaa maailmaa jossain mielessä. Jatketaan säätiedoilla ja kylmää.